Kusi tulee paineella. Kusi tulee painaa. Niin on. Mulla tulee ainakin 50 baaria. Kato mua! Kato mua! Kato Oota mua! nyt, oota nyt! Kato kuin pädäs mä oon! Mulla on saatana hattu! Ai vittu! Vittu ruma äijä. Hei, älä ai vittu, mä kuolenko? Mun miakka meni paskaks. Mut joo. Tää väliä. Creeper! Ei kun tää mä en nähnytkään lehmiä vielä. Hei. Ai siinä on slime-homma. Sitä turpaa. Joo, mä menen vetää sieltä turpaa. Sä saat sit hei sitä Se on vedes. Se on täällä niinku Joo mä tiedän se pärisee siellä vedessä. epäilyttävä fäppäysääni. Just Se niinku vittu tuijottaa mua tosta pinnasta olee vähän vaan fäp. Se kattoo sua sieltä. Oh yes! Saatana. That's the boy my taste. Kuole homma. Siellä on käske! Kun tullaan ikinä löytämään tänne takas, mua ammutaan skeletonilla vittu päähän. Herp. Ai saatana. Hei, oi vittu mua alkaa ärsyttää toi fäppäämisääni. Ei muakin. Ai se on tässä näin. Mene pois. Ai, No älä voi, mua lyö. älä juokse eteen. Pois sit. Eikö ottis. Me sää. Vittu fäppäysää nyt vittu loppu se. Kuka täällä fäppää? Mitä sä oot? Täällä takaa joku vittu orgia, täällä skeletoni ja... näitä slaimien kanssa. Tuo creeperi niinku scuba dive. Ai saatana, mihin vittu Scuba dive. Katso ulos, katso ulos. Ai tää. Katso. Oh! Näytä se menee maan sisään. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding dirty. My music's so loud, I'm swinging, they hoping that they gon' catch me riding. Tää sun vitun shaveli. Ja. Mä saan ai vittu toi sattuu kyllä. Taas joku päppäysmonsteri tässä ulkoa. Ja vittu teidän ongelmaa. Vittu kun nää lisääntyis niin saatana nopeesti. Vittu nää vittu seksihullui narkkareet nää vittu slimeit. Olisiko ne? Zombikin täällä orgios mukaan, joka otti vittu slimeballin maasta, koska sillä on niin vitusti hyötyä. Hei, täällä on lehmäarmeija. Nonni. Varmaan 5 lehmää täällä näin. Kasas. Kuolkaa homma. Kiva paiskon nyrkeen lättyy. Turpakii, älä ulise. Hei. Hai. Melkein pääs karkuun. Niin. Where the fuck are you? Hidden. Kasele. Samassa paikassa kuin vittu ennenkin. Oi vittua. Kohta Mitä tulee näkee yö ja mä tuossa? eksyksis. Sieltä tulee pedofiili raiskaa. Mä seisottaa lumpeen päällä. Hama. Älä mua. Turpaki. Hei, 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 hei. Not cool, man. Mikä tää reikäkin tossa on keskellä vitun En ruohikkoa? mä vittu tiiä. Hama. Hei, annetaan täällä turpaa tää fäppää täältä. Eiku ei fäpännykään. Hei. Mä saan annettua täällä turpaa enää. No sä seisot paikallas toi ja hakkaat ilmaa. Mitä vittua? Vitun nistiäiset. Kapu. I am your father. No! No! Fuck. Fuck you! Mistä paskaa? Vittu täältä ei oo tullut nyt mitään vaikka kuin vittu porailee tänne alaspäin. Puhuis munasta. Joo. Oi saatana. Syvenee tää reikä. Mikä on pyhä kolminaisuus? Lapio on jo ainakin. Sun äitis. Sun äitis Lapio vittu. ja seksiorgiat. Kyllä. Kyllä, pyhä kolminaisuus. Kyllä. Siellä ei rautaa. Onks sillä sun rauta anuksessa? Ei oo. Ainakin siellä on mun... Sä nyt pääset siitä anuksesta irti. En pääsekään, mun niin tiukka. Täällä on oikein slime, 2 zombie, creeperi orgiat. Ei oo skeletonei. Ei. Sinne meni taas hakku. Täällä on joku fäppäys Freddy täällä mun lähellä. Ikinä vaan Ketä? käy. Otetaan vähän redstonea.
Ei oteta. Otetaan. Ei oteta. Sitten tehdään kapun anuksesta automaattinen. Joo. Ai jaa, kultapoju. Ai jaa vai? Niin, nyt sä meet kerran sitten töröttää jotain kiveä, niin ei täällä oli timanttia. Vittu homma. Kai nyt täältä ei löydy mitään, kun tää on vaan tällaista. Mä oon vähän vedellyt siellä silleen ympäri... Tuossa ei ole pitkä seiniä täällä. Katos kultaa. Löysitkö sä kultaa sieltä heti? 2, 3, 4, Don't fuck with me, man. 6, 7, 8, 9, 10. Minä Roni. Minä Roni Clash. Minä Kasper. Sinä Kasper. Aqualis Jani. Sinä Sperma. Hiili. Minä No missä niin, sä oot? tunkemassa sinne niin. Kato. No niin. Tässä on kultaa mun Siinä. kädessä. Ja tässä on ironia minun kädessä. No niin, no, mutta se on, ne oli sul valmiiksi homma. Ei mä voi näyttää mistä, kun mä sen kaivoinkin. Vittu nisti. Ei täällä ollut missään. Wait for me, boy. Hei. Ai mulla telettää mun näkyvistä pois, että mä en päässyt lyömään sua. Täällä. Täällä... sä... Jaa. Nyt mä tästä ollaan hakkaamaan. Noniin. Lava. No ei. Vittu. Hetkonen. Ota sä oot siinä, niin... Älä nyt hakkaa siitä sivuun sit minnekään. Mä tuun tästä... Mä oon tässä näin niinku... Tässä on 2 blokkia nyt meidän välissä. Kohta menee kyllä pikaksi se paskaksi. Ui jes! Fuck yes. No. 8 diamondia. Paska vitut. Ei voi vittu, haista homo paska. Ei vaan kämppii siihen. Vittu, sillä oli timantti kädessä. Hei! Vittu runkku! Ai je. Saatana! Boy. Saatko ne? Nyt munakasper pois sieltä. Saatko sä ne? Runkku! Voi vittu! Satana! Mene pois! Voi saamari! Tämä on niin pakko. Jos on arkko tänne kiveen, niin mitä muutakaan sä voit tehdä? Vitun hopenen. Voi! Saatana! Me nyt pois oikeesti tuhoamasta täältä. Anna mun tehdä se sänkykin joskus. Hei, et sä nuku, et sä saa puhua silloin, homo. Voi vittu! Voi Vittu vittu! nouse sänkyys, lämäse sua kerran sä kuolet. Mitä sä Oksana hilluksen? Mä tulin potatto. Yes my darling. Octopus. Sä tulit peruna.